Ota sellainen asento, jossa parhaiten nyt rentoudut. Ennen kuin lähdetään rentoutumaan, laita silmät kevyesti kiinni ja kiinnitä huomio hengitykseesi. Vedä keuhkot täyteen ilmaa ja päästä ne aivan tyhjäksi. Aivan tyhjäksi. Ja hengitä sitten rauhallisesti omaan tahtiisi. Jokaisella uloshengityksellä kaikki turha ja tarpeeton poistuu kehostasi ja mielestäsi. Ja olo muuttuu yhä levollisemmaksi ja rauhallisemmaksi. Jos jossain vaiheessa haluat keskeyttää tämän rentoutuksen, voit missä vaiheessa vain avata silmäsi ja olet täysin hereillä ja toimintakykyinen. Ei ole väliä, vaikket rentoudu heti. Voit rentoutua aivan omaan tahtiisi. Ja koska oma mielesi on se, joka sinua ohjaa, voit turvallisesti antaa itsellesi luvan päästää irti ja vain antaa mennä. Hengitä rauhallisesti. Huomaa, kuinka olo rauhoittuu, kun hengitys rauhoittuu. Rentoutuminen on sinun omaa aikaasi. Sinun oma yksityinen tilasi erillään muusta maailmasta. Kaikki ulkopuolelta kuuluvat äänet ja tästä huoneesta kuuluvat äänet vain auttavat sinua rentoutumaan. Voit antaa niiden vähitellen siirtyä ikään kuin taustalle ja antaa minun ääneni johdattaa sinua koko rentoutumisen ajan. Kiinnitä nyt huomio hartioihisi. Anna niiden rentoutua. Anna myös niskasi ja kaulasi rentoutua. Ja anna sen mukavan rentouden tunteen levitä koko pään alueelle. Huomaa, kuinka silmien pienet lihakset rentoutuvat. Otsakin siliää. Suun ympärillä olevat lihakset, ohimot ja leukakin rentoutuu. Siirrä ajatukset takaisin hartioille ja rentouta niitä vielä lisää. Anna rentouden valua käsivarsia pitkin aina sormenpäihin saakka. Toinen käsi saattaa tuntua painavammalta kuin toinen ja toinen käsi saattaa tuntua lämpimämmältä kuin toinen. Molemmissa käsissä on ihana raukeuden tunne, joka leviää myös rintakehään, vatsaan, selkään, lantioon, pakaroihin ja se säteilee jalkoihin ja aina varpaisiin ja jalkapohjiin saakka. Anna mielesi tunnustella vielä hartioiden aluetta. Vieläkö olisi mahdollista rentouttaa niitä hieman lisää?
Rentouta vielä silmien ja suun lihaksia. Päästä kielikin rennoksi. Huomaa, kuinka koko kehosi alkaa olla ihanan rento ja raukea. Mieli on kevyt ja sinulla on vain hyvä olla. Tässä rentoutuneessa ja hyvässä olotilassa pyydän sinua kuvittelemaan, että seisot kauniin niityn toisessa laidassa. Taivas on sininen. Muutama valkoinen pilvi liikkuu verkkaisesti taivaalla. Katsele ympärilläsi. Kasvaako niityllä heinää, kukkia, pensaita? Lentääkö siellä värikkäitä perhosia? Voitko aistia siellä jotain tuoksuja? Tuoksuvatko kukat, ahomansikat? Vai tuoksuuko siellä jotain muuta? Kuuletko ehkä lintujen laulua? Suhiseeko tuuli kevyesti puiden lehdissä? Mitä kaikkea siellä voitkaan kuulla? Lähdet kävelemään niityn poikki. Tunnet maan pehmeänä jalkojasi alla. Tunnet, kuinka pensaiden oksat hellästi sivelevät käsivarsiasi. Aurinko lämmittää juuri sinulle sopivalla tavalla. Tulet niityn toiseen laitaan ja kuulet veden ääntä. Kuulet, kuinka jossain solisee vesi. Lähdet kulkemaan ääntä kohden metsikön keskellä avautuvaa polkua pitkin. Valo siilautuu puiden oksien läpi polullesi. Metsä tuoksuu. Sammalet tuoksuvat. Puut tuoksuvat. Saavut aukealla, jossa näet vesiputouksen. Vesi solisee ja pärskähtelee ilmaan. Tunnet sen aiheuttaman raikkaan ilman tuulahduksen kasvoillasi. Näet, kuinka aurinko kimaltelee vesipisaroissa. Tiedät, että tämä on sinun oma vesiputouksesi. Astut veteen ja siirryt putouksen alle. Vesi on juuri sopivan lämmintä sinulle. Se putoaa päällesi sellaisella tavalla, joka tuntuu sinusta sopivalta. Pohja tuntuu vakaalta ja turvalliselta jalkojesi alla. Hengitys kulkee vapautuneesti ja rauhallisesti. Veden solina rauhoittaa mielesi. Seisot veden alla ja tunnet, kuinka kaikki jännitykset, kaikki turha ja tarpeeton valuu veden mukana kehostasi ja mielestäsi. Ja se kaikki turha ja tarpeeton imeytyy syvälle maan sisään.
Ja tilalle saat vedestä uutta voimaa, uutta energiaa. Ja koska tämä on sinun oma vesiputouksesi, voit pyytää siltä ihan mitä tahansa nyt tarvitsetkin itsellesi. Ja se sataa päällesi veden mukana. Voit nyt hetken miettiä, mitä haluat pyytää, mitä voimavaroja tarvitset juuri tähän hetkeen. Nyt on aika astua putouksen alta pois. Nouset rannalle ja katselet vesiputoustasi. Tiedät, että voit palata tänne milloin tahansa sinusta siltä tuntuu. Ja voit saada täältä itsellesi juuri niitä voimavaroja, joita kulloinkin tarvitset. Tämä putous on sinua varten. Lähdet kävelemään takaisin polkua pitkin. Mielesi on kevyt ja rauhallinen. Sinulla on hyvä ja levollinen olo. Saavut niitylle ja katselet sitä vielä hetken. Pikkuhiljaa on tullut aika palata tähän aikaan ja tähän paikkaan. Samalla oma sisäinen maailmasi sulkeutuu. Kaikki ne mielikuvat ja tuntemukset, jotka rentoutumisen aikana mielessäsi liikkuivat, muuttuvat etäisemmiksi, ohenevat ja vähitellen häipyvät kokonaan. Muistat kyllä kaiken, mikä on tarpeen muistaa, ja voit myös luottaa siihen, että mielesi jatkaa sinulle tärkeiden asioiden käsittelyä, vielä silloinkin, kun et niitä tietoisesti ajattele. Ja voit olla varma myös siitä, että aina kun tunnet siihen tarvetta, on sinun mahdollista palata rentoutumisen tilaan. Voit siis rauhallisella mielellä antaa tietoisen ajattelun ottaa taas sen tehtävän, mikä sillä arkisessa valvetilassa on. Voit viettää loppupäivän ja illan energisenä. Ja kun menet illalla nukkumaan, voit nukahtaa heti ja nukkua hyvät, virkistävät unet aamuun saakka ja herätä taas levänneenä ja virkeänä uuteen päivään. Lasken hetken kuluttua 10–1 ja joka numerolla virkistyt aina enemmän ja enemmän. Alan laskea. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aivan kohta olet täysin hereillä. 2, 1. Voit avata silmäsi.